No niin. Hei vain kaikille ja tervetuloa tälle virtuaaliselle koulutusalasafarille tänään. Minun nimi on Mirva Moisenen ja työskentelen ammattiopiston Lappialla tämmöisessä JOOC-hankkeessa, eli jatkuvan oppimisen ja osaamisen kehittämishanke. Eli JOOC-hanke on ollut näitä safareita järjestämässä yhdessä SILTA, eli siirtymät maahanmuuttajiin urapoluilla hankkeen ja ARM-hankkeen, eli Kemi-Tornio-alueen äkillisen rakennemuutoksen hoitohankkeen kanssa. Tänään meillä on esittelyvuorossa prosessiteollisuusala ja osaamisala vastaava Mari Tikka kertoo alasta, minkälaista se opiskelu tänään alalla on ja sitten työllistymismahdollisuuksista ynnä muusta mielenkiintoisesta asiasta. Elikkä alaesittely kestää noin 20 minuuttia, jonka jälkeen on sitten tilaa kysymyksille ja kommenteille. Ole hyvä, Mari. Voit aloittaa. Mä oon Tikan Mari ja toimin osaamisalan vastaavana Leppäsen Pekan kanssa tällä prosessialalla. Ja mä voisin tästä jakaa minun esitykseni. Näin. Laitetaan vielä tuo esitys tuolta päälle. Ja 180 pistettä on prosessialan perustutkinto ja meillähän opetetaan myös ammattitutkintoa, joka on 150 osaamispistettä, eli pikkusen vähemmän. Prosessiala pyörii koko ajan tasaiseen. Meille tulee noin 40 opiskelijaa per syksy. Jonkun verran on aloittanut keskellä vuotta, mutta enimmäkseen syksyllä aloitetaan. Ja sitten tuo ammattitutkinto, ne on mennyt suurimmaksi osaksi nyt, että Outokummun kautta ne saadaan, me tavallaan työnantaja ostaa meiltä sen koulutuksen ja sitä kautta menee, että meillä ei yksittäisiä semmoisia oppisopimuksia ole hirveästi. No sitten 6 opettajaa on, tuo Freemanin Elina on tällä hetkellä muissa töissä, että on työssä oppimassa prosessi-insinöörinä Hannuksen kaivoksella. Ja sitten Saukkoriven Marko on osittain tuolla kone- ja metallipuolella Torniossa. No osaamisaloja, suurimmaksi osaksi tällä hetkellä niin osaamisaloja, mitä käydään läpi, niin on metallien jalostus, joka suuntaa tuonne Outokummun terästeollisuuteen. Ja sitten paperi teollisuus. Tällä hetkellä kartonkia massan valmistus on tuossa Metsä Groupin tehtailla. Kemian tekniikkaa jonkun verran, aika pieni määrä kuitenkin, niin tuolla Outokummun kaivoksella, eli rikastamossa. Ja sitten biotekniikka liittyy tuonne esimerkiksi Tornion panimoon. No, mitä se prosessihoitaja tekee, niin sehän pitää niitä koneita käynnissä. Se tekee pieniä semmoisia lisäyksiä linjalle, se tekee pieniä huoltotoimenpiteitä, se käsin ohjaa jotakin tiettyjä pikkuprosesseja sillä lailla, että se linja toimii, ei tule mitään suunnittelemattomia katkoksia, että saadaan niin kuin tavallaan mahdollisimman hyvää tuotos sille linjalle. Se käyttää semmoisia prosessia, niin kuin säätää ja tekee semmoisia prosessiohjaustoimia, automaatiojärjestelmää käyttää. Sitten paljon tänä päivänä on se huolto- ja kunnossapitotyöt, missä se prosessihoitajan työtehtävä avustaa niissä huoltotöissä. Jos on aikaisempaa osaamista tuommoisista kunnossapitotöistä, niin niistä on sitten aina hyötyä, niin pystyy tekemään itsenäisestikin siellä seisakeissa jotakin huoltotöitä. No, jonkin verran on sillä, että ottaa näytteitä ja analysoi raaka-aineita ja tuotteita. No sitten ihan laajasta laitaan tuo teollisuus, niin kuin meidän opinnot kattaa, että voi olla siellä metallien jalostuksessa, kaivoksilla, voi olla esimerkiksi Aromtech on yksi tehas, mikä tekee luontaistuotteita, tyrnikapseleita ja semmoisia. Sitten voi olla pienpanimoissa, olutta panemassa tai sitten vesi- ja voimalaitokset voi olla semmoisia, missä on prosessiohjaajan töitä. Hirveän laaja kirjo on, mihin meiltä voi valmistua. Mutta pääasiassa semmoista niin kuin prosessia, eli jonkinmoista tehdastyötä. No mitä sitten prosessihoitajana
työssä on tärkeää, niin aivan ykkösprioriteetti tänä päivänä on työturvallisuus. Se edellä, niin se tuumaa tuokio, että mietitään, miten tehdään ja mitä ollaan tekemässä. Ja se, siihen liittyy sitten tuo tarkkuus ja huolellisuus, että mitä tarkemmin ja huolellisemmin miettii ja katsoo niitä asioita, niin sen turvallisemmin pystyy työskentelemään. No sitten yksi, mikä on tärkeää, niin koska me töitä tehdään niin tämmöisissä vuoroissa, tiimeissä, niin sosiaalisuus ja yhteistyötaidot, niin ne on semmoisia, että me tehdään, niin prosessihoitaja tekee tiimityötä, se ei ole semmoinen yksinään puurtaja. No sitten miltei kaikki työt on vuorotyötä, jos mennään tuonne. On sillä poikkeuksia, että jos on vaikka pieniä lapsia tai sillä niin pystyy päivävuorossa tekemään töitä, mutta niitä on vähän niitä paikkoja. Mutta on niitä kuitenkin, että se ei ole este, mutta suurin osa, yli 90% paikoista, niin ne on vuorotyötä. Vuorot menee sillä lailla, että Outokummulla ja tuossa metsälläkin, että 2 aamua, 2 iltaa ja 4 vappaata. Ja kaivoksella on 12 tunnin vuorot. Päivävuoro ja yövuorot ja sitten on 6 vappaata välissä, että semmoinen vuorosysteemi on näillä meidän tehtailla. No tosiaan mainittinkin äsken, että tuo kunnossapito-osaaminen, että siitä on hyötyä. Ja samalla jos sähköalaakin osaa, niin tänä päivänä se monialainen osaaminen, niin se on niin kuin arvostettu asia. Osaa tehdä monenlaisia töitä. Tai sitten koostuu vaikka se oma osaaminen useammasta tutkinnosta. No, aivan sama, mikä suuntautuminen on, niin pakolliset tutkinnon osat kaikille on tuotantoprosessien käynnissäpito. Se on 25% osaamispistettä. Sitten tuotantoprosessien hallinta ja prosessiohjaaminen on se toinen pakollinen näyttö. Ja viimeinen pakollinen näyttö sitten riippuu sitä osaamisalasta, että minkä on valinnut. Eli siihen omaan osaamisalaan liittyvä tutkinnon osa. Ja sitten tuossa lukeekin nuo 4 kappaletta, mitä siinä on. No sitten lisäksi valitaan 2 valinnaista tutkinnon osaa, josta yleensä melkein kaikki ensimmäisenä tekevät tuon tuotantoprosessissa toimimisen. Ja toinen riippuu sitten täysin siitä, että minkälaisessa harjoituspaikassa on. Se voi olla selluteollisuuden tuotantoprosessissa toimiminen, se voi olla metallien muokkausta, vai se voi olla vaikka vesien käsittely. Aika paljon on niitä mahdollisuuksia, mutta ne on ne tietyt tutkinnon osat ja näytöt, niihin liittyvät näytöt, mitä meillä tehdään. No sitten tuo ammattitutkinto, no tämä tulee teollisuus rekrytoi meiltä se, eli se on tavallaan niin kuin teollisuuden puolelta tulee se pyyntö sille koulutukselle, ja se menee, yleensä paperi ja selluteollisuus voi olla toisenaan suuntautuminen ja toisessa kemian tekniikka tai sitten metallijalostus. Teollisuus. Nyt on ollut eniten näitä metallijalostusteollisuuden, eli Outokummulle ollaan tehty ammattitutkintokoulutusta. Ja siellä on 2 pakollista tutkinnon osaa, eli se turvallinen työskentely ja toimiminen prosessiteollisuudessa ja sitten käynnissäpito prosessiteollisuudessa. Ja sitten lisäksi on mahdollisuus valita 75 pistettä näitä valinnaisia tutkinnon osia. Tietenkin kun oppisopimuskoulutus on kyseessä, niin silloin pitää olla työsuhde ja sitten työnantajan sitoutuminen tähän koulutukseen. Ja ne on monesti sillä, että on muutama päivä sitä teoriakoulutusta. Se on välillä on lähiopetusta ja nyt korona-aikana se on ollut Teamsillä niin etäopetuksena. Sitten sen jälkeen niitä omia työtaitoja ja näitä opittuja asioita harjoitellaan sillä työssä. Ja sitten tulee semmoinen näyttö, suunnitellaan ensin itselle se näyttö ja sitten kun se on hyväksytty, niin sitten tulee näyttö. Ja pidetään semmoinen arviointikeskustelu siihen päälle. No miten meille haetaan? Peruskoululaiset hakee ja yhteishaun kautta ja sieltä tulee ne, mitkä on niin kuin ensimmäisenä valinneet meille ne paikat. Tai meidän osasto on ollut se ykkösvalinta siellä. No sitten jatkuva haun kautta tulee semmoisia henkilöitä, joilla on jo joku toinen, esimerkiksi joku ammatillinen perustutkinto taskussa, tai esimerkiksi ylioppilaat on tänä vuonna hakivat tämän jatkuvan haun kautta. Eli sieltä kautta tulee ne. Lisäksi meille tulee niin kuin monesti niin, että 20 tulee näitä peruskoululaisia, jotka yhteishaun kautta, ja sitten 20 tulee
sekä jatkuva hau että työ- ja elinkeinotoimiston kautta. Eli nuo TVO, eli työvoimakoulutusten opiskelijat, ne hakee työvoimatoimiston kautta ja sitten ne haastatellaan ja sitten loppujen lopuksi niistä haastattelujen perusteella valitaan. Mutta samoin tulee myös jatkuva haun kautta, että kaikille tulee haastattelu ja sen haastattelun perusteella tulee joko valituksi tai sitten ei. No sitten, jotka tekee tuota ammattitutkintoa, niin ne tulee suoraan työnantajilta, eli heillä on joku tarve kouluttaa joku tietty työntekijätiimi sinne, jotka saa sitten sen prosessiteollisuuden ammattitutkinnon koulutuksen, mutta ne valitaan sieltä työnantajan puolelta. No sitten opinnot. Suurimmaksi osaksi tai miltei kokonaan lähiopiskelua. Korona-aikana oli enemmän etäopetusta, mutta nyt on tullut lähiopetukseksi. Ja sitten monimuoto-opiskelua, joillain aloilla on sillä tavalla, että yksi päivä viikossa, ja meilläkin on mahdollisuuksien mukaan mahdollisuus olla se yksi päivä viikossa sitten etänä. Teams on se väline, mitä käytetään etäopiskeluun. Jos sitten sattuu pääseen kesätyön jälkeen, vaikka ajatellaan, että pääset Outokummulle kesätöihin ja sitten saat jäädä määräaikaisena sinne vaikka vuoden loppuun, niin sitten jos on omalla alalla, eli prosessialalla töissä, niin on mahdollisuus opiskella monimuoto-opetuksena. Eli ne löytyy itsenäisesti, opiskellaan sitä Teamsista ja silloin kun on vapaapäivät, niin sitten ollaan mukana kouluopetuksessa. Teoriajaksoilla käydään, että opintoja ensin on luentoja ja sitten harjoitellaan niitä. Sitten on tehtäviä, oppimisportfolioita ja tavallaan siinä samalla, kun luentoja käydään läpi, niin harjoitellaan niillä tehtävien avulla, että saadaan saavutetuksi se teoriatieto, mitä tarvitaan. Sitten näihin teoriaopetuksiin lisäksi kuuluu tuolla meidän oppimisympäristö, eli meidän labrassa, niin siellä voidaan tehdä paperia mitata sitä, tehdä semmoisia laatumittauksia ja meillä on simulointi ohjelmistoilla voidaan sellutehasta ajaa ja meillä on monenlaisia semmoisia, biodieselin valmistuskin on semmoinen laitteisto, prosessiohjaukseen, Feston vesiprosessia voidaan ohjata. Eli meillä on useammanlaista laitetta tuolla oppimisympäristössä ja ne kuuluu niihin tuntien harjoittelujuttuihin. Ensin käydään teoriaa ja sitten käydään vähän tuolla labrossa kokeilemassa käytännössä niitä. No sitten peruskoulusta tulleilla yleensä ensimmäiset 2 vuotta he käyvät teoriajuttuja täällä koululla, koska tuo ikä on se merkitsevä tekijä tässä, että täytyy olla 18, että saa tehtaaseen mennä. Niin ensinnä tehdään kaikki teoriat ja käytännössä se viimeinen vuosi, sitten kun 18 täyttää, niin se on sitä työelämässä oppimista ja sitten siihen kesätyöt päälle. Ja tuo jatkuva haun kautta, kun tulee aikuisia, jotka on täyttäneet jo 18, niin monesti ensimmäisenä keväänä on jo se ensimmäinen työelämä oppimisen jakso. Kesätyötilanne meidän alalla on aika hyvä, miltei kaikki sijoittuu kesätöihin omalle alalle. Sitten mulla on täällä tämmöinen meidän opiskelijan, Pia Leinonen oli meillä opiskelijana, 18 vuonna valmistui ja pääsi tuonne Outokumpuun töihin, niin mulla on täällä Outokummun oma video tuosta Piasta. Mä laitan tämän tähän päälle. Tässä on mainos ensinnä. Olen Pia Leinonen ja Kylmävalssaamolla leikkaa ja harjoittelijana. Aloitin työharjoitteluna jo tammikuun alussa ja nyt se jatkuu sitten kesätyönä elokuun loppuun saakka, jonka jälkeen menen takaisin kouluun. Olen työskennellyt 27 vuotta sukkatehtaalla ja 2016 se loppui sitten. Sitten heti oli ensimmäisenä mielessä, että haluan Outokummulle töihin. Uravaihossa auttaa se halu oppia uutta. Työskentelen leikkaajaharjoittelijana, eli toisin sanoen kipparina, jonka työntehtäviin kuuluu rullien linjalle ajo, pujotukset, säädöt ja lopetukset.
olen oppinut kokonaan uuden ammatin ja tykkään tuosta työstä, koska se on aika vaihtelevaa. Työturvallisuus on mulle tosi tärkeää ja olen huomannut, että se on täälläkin myös tosi tärkeää, että kaikki on tosi tarkkaa mietitty, että ettei vain vahinkoja satu. Mikä minulla jäi päälle nyt? Video ei ainakaan ole päällä, mutta esitys katosi. Miten nyt? Ei näy vielä. Pitää jakaa. Joo. Mutta olipa kiva video. Joo, oli. Meillä oli monta sieltä, jotka tuli Norlynin, mikähän se olikaan sen sukkatehas viimeksi. Oikea nimi, mutta ehkä 5 opiskelijaa sieltä. Ja kaikki on niin kuin töissä nyt. Suuri osa on tuolla Outokummun tehtäällä. Hieno juttu. No sitten seuraava on missä meillä on oppimassa porukkaa, niin lisäksi tuolla Tornion tehtävällä on kaivoksella, eli Outokummun kaivos tuossa Elijärvellä. Ja siellä on nimenomaan se rikastamo, että maan alle ne työtehtävät menee sitten kaivospuolen opiskelijoihin, mutta prosessihoitajia on siellä rikastamossa, eli maan päällä. No sitten tuo Metsä Group, siellä on 2 osiota, eli board ja fibre, sellu ja sitten kartongin tekeminen, ja molemmilla on meidän opiskelijoita työelämässä oppimassa. Sitten meillä on pienempiä tämmöisiä yrityksiä tällä hetkellä, kun Aromtech on Torniossa, tekee tämmöisiä kasvis, niin kuin tavallaan luontaistuotteita, että siellä on tyrnikapseleita ja silmäsuihkeita ja tekee niin kuin erilaista luonnontuotteista ja kasveista tämmöisiä biojalosteita. Sitten muutamana vuonna on tuolla Kemi Energialla vesi, eli siellä lämmön tuotossa, niin siellä on tosi hyvä prosessiharjoittelijan paikka. Sitten tuossa Vilmilässä ekoasema Esa ja Pojaatti, siellä on ollut meidän opiskelijoita. Ja sitten Tornion Panimossa, eli oluen. Aikaisemmin oli silloin, kun Lapin kulta oli täällä, niin oli suositumpaa, mutta nyt on tuo Tornion Pienpanimo, niin siellä myös. Ja sitten joskus on sillä lailla, että ei satu pääseen sille teojaksolle just silloin, kun sitä tarvitsi. Sitten meillä on mahdollisuutta tehdä se teo-oppimisjakso ja sitten se näyttö niin täällä meidän omissa tiloissa. Eli tuo nimenomaan tuo paperijalostus. Ja sitten meillä on biodiesel-laitteisto, jolla me pystytään tekemään rypsiöljystä biodieselia. No sitten näin teoria-opintoihin lisäksi liittyy tämmöisiä käytännön harjoitteita, mitä treenataan. Täällä on meidän oppimisympäristöstä, niin paperiteollisuuden ja kemian teollisuuden osaamisaloilla, niin meillä on NoPap ja NoPulp. Nämä on semmoisia ohjelmistoja, isoja oppimisympäristöjä, joiden sisältä löytyy vaikka ja mitä. Siellä on prosessiohjaamista, siellä on sellun valmistusta, kartongin valmistusta, paperin valmistusta, kunnossapitoasiat, käynnissäpito, siis siellä on vaikka ja mitä. Tosi laaja oppimisympäristö. Ja siellä pystyy esimerkiksi, siellä on sellutehas, jota pystytään sitten ajamaan. Siellä on semmoinen ketju tavallaan, missä säädetään eri laitteistoja ja pyritetään saamaan, että montako päivää pystytään ajaa semmoista vaikka sellutehasta, kauanko se saadaan piettyä ylhäällä. Niin siellä on monenlaisia harjoitteita. No sitten on kemian tekniikka ja biotekniikka, niin sinnekin löytyy tuolta NoPapista ja Palpista niitä, mitä voidaan hyödyntää. Ja sitten mulla on tämmöinen Tinglink-kuva meidän oppimisympäristö, eli tuolta Labrasta. Ja täältä sitten näkyy, että mitä täällä on. Meillä on 2 tilaa. Tuolla on, toisessa tilassa on Feston vesiprosessi. Sitten tässä on meillä meillä aukeaa täältä tämmöiset hienot linkit, eli paperinvalmistus. Täällä on paperinvalmistuksen yksikköprosessit ja täällä on sitten mulla uudestaan tämmöinen meidän aikaisempia opiskelijoita, niin niiden mietteitä tästä.
Nyt ei kuulu ääni. Ahaa. Ei pysty jakkaan siis näin. Epä ei katsota sitten sitä. Mutta sitten täällä on, tässä on niin kuin koko paperikone. Tässä on niin kuin, täällä on tota, missä jauhetaan se paperi. Tässä on kuivain osa, puristusosa ja muottiarkki, missä se paperi tulee. Ja sitten tota, täällä on biodieselin valmistus. Eli tosiaan tästäkään ei varmaan sitten ääntä tule. Kokeillaan. No, kokeillaan. Ei. Ei tämä taida nyt oikein niin kuin pelittää. Eli tässä tehdään, mä en saa tätä ääniä kuulumaan, tässä olisi ollut semmoinen video, missä näytetään. Voidaanko silti katsoa video, vaikka siinä ei ääntä näykään? Haittaako se? No, katsotaan. Niin, siinähän näkyy kuitenkin, että mitä siellä tapahtuu. Eli tässä on meidän koululta. Rypsiöljyä kaadetaan sinne. Siinä sitä valmista dieseliä sitten on. Alkaako tässä nyt joku taas toinen? Tuota, näkyy edelleen se teidän sali, työsali siinä. Mutta mulla kuuluu teidän virtuaalisafari täällä. Tuota, se ei kuulu. Se näkyy nyt näytöllä, aina vilahtaa välillä. Joo. Tätä pitäisi varmaan leikata tätä videota. Joo, eli täältä löytyisi kuitenkin sitten, meillä on tuommoinen kuidutin ja sitten lisäksi löytyy täältä sellukeitin. Eli tässä on niin kuin meidän ne ympäristön, oppimisympäristön jutut, millä me voidaan harjoitella. Ja sitten tota, meillä on lisäksi tuolla Laprasani niin tähän metallien jalostukseen, niin meillä on olemassa tämmöinen metallileukamurskain, millä pystytään kiviä murskaan. Sitten on kuulamylly, kun sinne laitetaan niitä murskanpaloja, niin sitten ne kuulat tavallaan jauhaa hienoksi sen, eli pystytään tekemään hienoa jauhoa siitä. Sitten on seulasarja, jossa on monta tämmöistä eri tasoa, ja tässä on isommat, niin nämä on niin kuin siivilöitä, missä sitten suuri jae jää tänne ylös, ja ihan hieno jae menee tuonne pohjalle, eli siinä pystytään erittelemään, minkä eri kokoista raekokoa sieltä tulee, kun se jauhetaan. Ja sitten meillä on tämmöinen Feston vesiprosessi, tämä on ihan uutena tullut, eli tällä pystytään sitä prosessiohjausta harjoittelemaan, ja tässä pystytään säätämään virtausta ja pinnan korkeutta ja lämpötilaa ja painetta, ja täällä on sitten oikealla laitimaisena vielä pieni pullotusasemakin, että pystytään ohjaamaan prosessia. Sitten meillä on Fluid Labin vesiprosessien simulointi, semmoinen ohjelmisto. Ja lisäksi tota,
käynnissäpidon osalta niin me huoletaan näitä labralaitteita. Ja lisäksi meillä on semmoinen kunnossapidon toiminnanohjausjärjestelmä, Sero CMMS, niin ne liittyy tuohon käynnissäpidon harjoitteluun. Ja eipä mulla sitten ihmeitä tässä ole, että jos kysymyksiä on, niin nyt saa esittää. Kiitos Mari. Tosi mielenkiintoinen esitys ja mulla ainakin monipuolistui kuva prosessiteollisuusalasta, että tosiaan että niitä osaamisaloja on jopa niin kuin 4 kappaletta, että oli tosi hyödyllistä tietoa itsellekin. Joo. Ja nyt jos se kuitutehdas tulee vielä tuohon Veitsiluodon tiloihin, niin sitten siinä tulee niitä prosessihoitajan paikkoja, niin aika paljon, että se voi olla, että se koulutus tulee sitten meille, että meillä on mahdollisuus päästä teepaita kankaitakin valmistamaan tai sitä materiaalia. Joo, tosiaan. Tosi hyvä juttu. Mutta se, mikä mulla tuli tuossa mieleen, niin onko teidän alalla käytössä väylä ammattikorkeakouluun tai onko teidän opiskelijat, käyttääkö he sitä, että he opiskelisivat samaan aikaan AMKin opintoja? On meillä kyllä muutama, joka on tehnyt niitä, mutta suoraan prosessialallehan ei ole sitä väylää meiltä tai tuohon AMKin Lapin AMK, siellä ei ole prosessia, mutta sitten mä tiedän, että on jollekin muulle niin toiselle alalle AMKille lähtö, että kone- ja tuotantotekniikka voisi olla yksi semmoinen, mihin voisi olla jatko meidän näistä opinnoista. Joo. Ja sitten mitä kanssa mietin, niin voiko tulla suorittamaan jotain yksittäistä tutkinnon osaa? Voi. Nykyään on sillä, että tehdään, niin kuin, aikaisemmin oli, että sä pystyt tekemään monta suuntautumista, että teki vaikka molemmat sekä metalli- että jalostukset että paperi ja sellu ja kartongi, mutta sitten nykyään tehdään yhdellä niin kertaa niin kuin yksi ainoa kokonaan ja sitten tullaan tekemään se toinen tutkinnon osa erikseen. Sille tehdään sitten oma opintokortti. Meillä on niitä osatutkinnon suorittajiakin. Joo, se on hyvä mahdollisuus kanssa. No sitten jos on muita kuin suomenkielisiä, niin kuin äidinkieleltään suomenkielisiä opiskelijoita, niin onko heidän mahdollista saada alalla tukea siihen suomen kielen? Meidän alalla on semmoinen, että jos ei osaa suomen kieltä, niin se on vähän mahdoton tuo tehdastyö, koska siellä ei ole monikielistä niin kuin ohjausta ja sitten siellä ei voi mitään tehdä ilman ohjausta ja ne on niin turvallisuusriski se, että se sitä suomen kieltä ei osata, että meidän osastolla on yleensä vain suomenkielisiä. Mm-hmm. Se on turvallisuusriski, jos suomea ei osaa ja siellä ei ole niin kuin, muilla kielillä ohjausta tuolla tehtaassa. Joo, eli se kielitaitotaso täytyy olla sitten joku tosi tietty, hyvä, jotta kyllä pääsee. Joo. Joo, mulla ei oikeastaan nyt muuta kysyttävää ole. Kiitos Mari. Kiitos. Tosi hyvä esitys. Tämä vähän haparteli sinne sun tänne, tekniikka ei, jo ihan hallus. Ei mitään kuule, se ei haittaa. Ja tosiaan meillähän oli tänään tarkoitus, että myös metsäala on esittelyssä, mutta esittelijä oli tänään estynyt tulemasta. Jotenka ensi viikolla safarit sitten jatkuu. Eli ensi viikon aiheena on OPVA-opinnot, eli opiskeluvalmiuksia tukevat opinnot. Ja toisena aiheena sitten yhteiset tutkinnon osat. Eli näin. Ja tosiaan niin ei muuta kuin kaikille hyvää päivänjatkoa ja ensi viikolla sitten safarille mukaan. Joo, minun puolesta kanssa. Kiitoksia. Kiitos. Hei. Hei hei.